Laakeli. Ei siellä vettäkään. Porvoon MM-kisakilpailut käynnissä. Meillä on... Vittu, se vei mun madon. Se vei... Hyvä, että se ei vienyt koko koukun. Meillä on sellaiset isot kilpailut menossa tässä. Jaan de Bike Week on menossa Keinumaan. Hän jätti vapaansa tähän roikkumaan. Voi vittu, se vei mun koukun taas. Madon taas perkele. Mut se oli iso kala. Olla. Jaan on siellä hymään kalan ystävänä. Se meinaa, että elääkö kalat, älkää niitä ottako. Siinä on aika syvä, Jaan. Älä siihen huku. Tossa on meillä taas. Näprästi menee nää hommat. Laitetaan. Kala, ei kun matokoukku, ei kala. Kala halutaan siihen koukkuun. Kyllä me sinne kalaa saadaan, kun ei oo. Meillä on kaikki vaaput ulkona. Pääluottamusmies on mennyt jonnekin. Ei tiedetä. Valtuutettukin, teillä on ihan varmasti sormensa tässä saatanan koukussa. Mä luulen, että se on mukana tässä touhussa. Se on mennyt niin pitkin ulos, että se ei saatana souda takas. Luottamusmies vai? Jaa. Joo, siihen niin, ei mitään luottamista. Mistä nämä pahimmat kilpailijat? Tuolla on yksi vene rantautunut. Ei helvetti. Laffe kyllä ottaa. Mä otan sen kalan nyt tuolta. Laffe ottaa kyllä. Oma arkusta yhden ryypy. No mestari ryypy. Tällainen. Tangollinen. Ai vittu. Kato. Mikä tää löytyis? Vittu tää on ku saatana alfabeet. Mikä se on? Aakkus. Ne on kaikki. Ne on tällainen. Ja kylmässä. Se on bahe. Ei vielä. Otetaan tällainen. Ja ylös alas. Kohta se on mun silmästä. Mikä nyt tuli? Se on taas kalamies Jaan. Mitä sä oot tehnyt? Ai ai, kalamies Jaan. Vie se koti. Kaikki kun sä saat, niin vie kotia. No vittu, sun pösö ei kestä tota. Kilpailu. Vienti on. Jaan. No nyt on matu koukus. Miten tarvitsee päästä apaan? Tolla saatana vehjä, sä oot kiinni joka paikassa. Jaa, saman tien sä jotain kiinni. Kui iso haukia se on? Ei kun se on tossa. Niin tossa saatana ranta. Heinikossa kiinni. Tää saatana heinää vielä voi polttaa, mutta kun se on kiinni koukus, niin se ei oo kyllä. Se ei oo kauhean hyvä idea. No, sieltä se tuli. Eka helvetti. Joo. Eka kala. Ei, se oli heinikko vaan ja sitä ei pysty polttaakaan. Terhi kulkee niin maa helvetisti. Kyllä se on. Niin. Kyllä semmonen. Kun olutta on ja sauna on päällä, niin kyllä sit säältänä nyt soudetaan. Kyllä lähtee! Oikein, okay, kiljöpäillä. Tää oli mun... Hirveä paljon, ei tossa terhissä on, kun se vielä kellu. Siis kaloja. Tää on oikee kalakilpailun kilpa. Sitten on ihan turhaa touhua, että mä juoksin saatana pää kolmantena munana perkele tonne mökille ja hain koukuja. Joo, en mä olis enää juossu, että mä oliskin ottanut. Mä juoksin. Mä
päivän kuntoilu tuli. Muutama feedbacki ja ottaisin pienen